Joo. Heitään kyppärä pois, että mä kuristu. Ei täällä voi laittaa pausseja. Noin. Ei täällä puhelimella voi. Mitä vittua sä teet? Kaaduin! Jaa. Ai saatana. Ei kannata ajaa siinä. Kato. Tää täältä. Voinko sä ottaa pyörä? Kuva, sä sen aikaa. Tai jos mä teen jotain hullua täällä pyörällä. Pois sit pyörän päällä. Mitäs mä teen täällä pyörällä jotain hullua? Joo, mut kun en mä pysty, mun jalka ei ole jumissa. Kyllä sä voit nyt nostaa sen kotosta. Noin. Mä tein ihan aikaa hullu. Mä tein ihan aikaa hullu. Oota, mä käyn hakemaan mun kypärän. Tai no mä ajan tonne. Sitä kuvasen mä käytten. Ei nyt sun sormi on sit vielä. Onks nyt? Mä tiedän. Onks nyt? Ei. Oh. Vasen. Nyt sä voit vaihtaa. Nyt jäpä voit vaihtaa. Sano oli toi yhden täytyy juttu. Ja sano sit kun sä teet niitä hurjia juttuja. Ja Simon pitäis seuraa sua. Se on tuolla. Olis sä ajanut tätä puuta päin? Ei. Oh. No, lopetaanko tää videota? Eikö ole sitä etäisempää? Joo, no niin, kuvaa sä sitten nyt. Älä kuvaa itse, seuraa mua. Mä pidä sormia. En mä jaksa seurata sua. Kato sillä lailla, kato. Sitä näyttää. Kyllä se kuvaa sua. Eikä kuvaa välttämättä, siinä on huono kamera. Aja pausiksi, kun mä en kuvannut sitä, enkä mä nähnyt. No en kuvannut vahingoksi. Katsotaan sitten. En mä lopettanut, mut sit kun mä en kuvannut sua vahingoksi, kun sä et tätä puuta päin. Siellä se menee pyörältä sinne paita, nyt se on siellä.
Meni siellä. Käydäänkö vähän katsoa mitä se panee siellä vittu neekeri? Se on niin vittujen neekeritsä. Se tyyppi on homo, se tyyppi on homo. Amatafaka, amatafaka. Se on läski lesbo, mä oon lesbo. Mut se oli ennen mua lesbo. Mut siitä mä tulin lesboks. Voi vittu nikä neekeri. Jopa se muderi oli ihan kuin niinku kullirekeri. Eikö se kovemmin osaa? Hei, oisko mun vuki? Ei, mä oon niin vähän. Tää satulausi suoraan mun palleihin. Ja tää video